No niin, terve. Nyt seuraava pätkä tulee pitkästä aikaa tein videon. Ja tämä liittyy lisävaloihin ja mun Toyota Corollaan. Niin mulla olisi pikkuinen näytettävää teille seuraajille. Niin käydäänpä katsomassa, mitä sulla mun autoon nykyään kuuluu. Että siellä on tullut vähän lisää juttuja. Ja kerron vähän tässä samalla vähän tulevia suunnitelmia se auton varalle vielä. Mutta käypä katsomassa, mitä sieltä muotokeilta löytyy. Eli kato, kun mä oon tässä viime videolla tehnyt Corollaan semmoista lisävaloa projektia. Nyt se projekti on vähän edistynyt tai tullut viimeiseen vaiheeseen. Ja tällä videolla mä näyttäisin vähän ja kertoisin tämänhetkinen tilanne sen projektin suhteen. Ja vähän kertoisin uusista projekteista, mitä on tulossa. Nyt tultiin vähän rauhallisempaa paikkaa. Ja tästä mun keula, tämä on se mun keula. Se mun lisävaloprojektin pääprojekti, joka on valmis. Ja täältä alta löytyy purelluksin Black Boost. C1070, eli karvamalli. Sama malli, mutta suora versio, eli Black Boost. Purelluksi Black Boost S1070, sitten purelluksi Black Boost S560, se on tämä, ja sitten sama malli on tämä, mutta tämä on vain rajoittamaton, eli tässä ei ole rajoitettua komponentteja. Ja seuraavassa osiossa, mikä tulee tähän videoon, niin mä kerron vähän tulevia projekteja tähän autoon. No niin, seuraava operaatio, mikä tähän tulee, niin on purelluksin työvaloja. Niitä tulee kolme, tässä on yksi, keskellä yksi, sieltä sivulle kolmas. Ja ne on semmoisia lisävaloja sitten, mitä nämä tukkirekat ja kuormautot käyttää siellä takavaloissa tai työvaloissa. Ne on niitä. Ja kun mä oon oikeasti kyllästynyt siihen, että kun peruttaa, niin näillä pakeilla pakkivalolla ei oikeasti näe yhtään mitään. 87 vuoden malli Corolla tämä on, niin valot ei ole mitään oikein hyvät pakkivaloissakaan. Ja mä vähän parannan niitä. Ja sitten verkkokaupasta semmoinen verkkokauppa kuin Valostore, niin sieltä mä oon kaikki purelluksin Black Boostit ja yksi ledinauhasarja mä hommasin, ja mä aloitan nämä työvatkin purelluksiin, ja ne tulee Valostoreilta. Ja seuraava on sitten että kun mä sanon työvalo, niin sitten tässä seuraavassa osiossa kerron vähän näistä tarroista, mitä mulla tässä on autossa. Ja jos sitten mä vielä haluan vielä sanoa sen, että jos haluatte laadukasta ja ei kovin hinnalla pilattua, eikä hinnalla pilattu ollenkaan itse asiassa niin lisävaloja, taskulamppuja, kaikki maailman laissa laitaan, niin Valostore-verkkokauppa löytyy Oulusta Pohjoismaiden suurin lisävaloverkkokauppa. Niin sieltä mä oon hommannut nämä mun lisävalot, tuohon lisäpitkät on hommannut, ja sitten sen valonauhan on hommannut, ja sitten taas jälleen kerran minä suojaudun ja käännyn Valostoren puoleen, että mä saan nämä työvalot tähän näin. Ja siihen vielä nuo johdot siihen lisää. Ja sitten se voisi sanoa, että tämä auto olisi aika valaamis. Se olisi aika hemmetin valaamis. Niin kuin valoprojekti saa kaiken kaikkiaan. Mutta nyt seuraavassa osiossa mä olisin vähän kertonut näistä auton tarroista, että minkälainen, mistä mä oon saanut ja mistä mikä niillä on juttuunsa. No niin, seuraava osio. Sitten tosiaankin mä olin tuolla Power Truck Showssa, niin mä kävin Valostoren rekalla ja mä sain Valostoren tarrat näin. Ja siellä on toinen tarra, kolmas tarra.
tuo mun entinen työpaikka. Ja tuo siinä on Patlevisin tarra. Täällä on se Valostorin tarra kans. Ja tuossa on kans. Näkyy vähän huonosti mustalla, vähän tummalla sillä, mutta kuitenkin. Sitten Patlepiistitarra, mikä on mun ykkös tuota juttu. Ja tuota Varolstoren isoin tarra löytyy täältä etulasin tuota ylälaidasta. Ja siinä on yksi tuota Varolstoren tarra kanssa. Ja siinä näkyy vielä noita mun noita lisää valoja. Ja tuota, täälläkin on kato nuo tarrat. Ja nyt tosiaankin tuossa on vielä yksi tarra. Ja tässä olisi nämä videot ja mä tulin vähän tämmöisen rauhallisempaan paikkaan. Tuo itse asiassa Kaustisen urheilukentän laidalla. Täällä on ihmisiä eikä noita autoja, mikä tuossa kylällä oli, missä mun asunnon on lähellä. Kun mä yritin siinä tehdä videota, niin liikaa autoja, liikaa katsojoita ja niin oli vähän paineita. Nyt mä tein tuota täällä urheilukentällä vähän, saa esitellä rauhallisesti täällä mun korolla. Ja lisävaloprojektia ja tulevia projekteja, mikä tulee. Ja tuota, tässä olisi tämmöinen video. Ja seuraava tulee. Ja mä yritän teidän seuraajien mieliksi, että ei menisi näin pitkää väliä, kun mä teen seuraavan videon. Niin tästä on hyvä jatkaa ja saa kommentoida. Ja muistakaa sitten, että jos sä tarvitte lisävaloa tai taskulamppuja tai mitä valoa liittyvää, niin Valostoren verkkokauppa, kannattaa tutustumassa. Se löytyy laista laitaan ja se on Pohjoismaiden suuri lisävalokauppa. Ja tuolla kannattaa mennä tutustua ja laittakaa seurantaa ja jos viisitte vaan, niin vinkatkaa kaverille tämä YouTube-kanava, niin vinkatkaa kaverille tämä mun kanavaa, niin mä saisin 100 seuraajaa tämän vuoden puolella vielä. Kiitos kun katsoit, nähdään ensi videolla. Ja se on moro. No niin, tässä ollaan nyt ajelemassa kotia päin ja tämä on semmonen viimeinen osio tästä mun lisävalopatteristosta esittelyvideo ja keulus on siis pureluksin S560x2 ja S Purelux Black Boost 1070x2 ja toinen on kaarevä, toinen suora versio. Niin nyt mä laitan päälle näin, niin tämän verran ne näyttää. Ja nyt on kuitenkin aika semmoinen sateinen ja vähän sumuinen keli, mutta näette nyt vähän paremmin. Nyt näette vähän niin kuin, vähän todellisuutta, miten ne näyttää, että tuonne aika hyvään levyisesti näyttää, niin kuin huomaatte. Ja tässä on siis Pureluxin Black Boosteja kertaa 4. Ja mä tein edellisissä osioissa mä tein vähän esittelyvideota, mutta tämä on niin kuin se viimeinen osio, jossa näyttää vähän näitä lisävaloa, näiden lisävalojen tehoa ja laatua, niin kyllä mä voin sanoa, että tämä on aika kiitettävä. Kuitenkin suoraan yli 500 metriä jo, niin se näyttää sinne ihan tietenkin tuonne perälle asti. Ja se on kuitenkin aika leviä tuo valokuvio. Ja niin kuin lähelle tämä näyttää tosi kirkkaasti, mutta nyt se on vaan siinä, kun laittaa kato lyhyet. Tämä on aika pimiä. Ja nyt kun laittaa takaisin, niin tulee vähän niin kuin päivä. Ja niin kuin näette tuolla kaukana, niin talo jo heijastuu tuolla. Ja tämä on niin kuin Pureluxin Black Boost 2x S 1070 ja toinen on C 1070 ja sitten on 2x S Pureluxin Black Boost S 560. Toinen on tietenkin sinne tieliikenne käyttökelpoinen ja toinen taas on se ei-tieliikennekäyttöinen ja
tässä nyt on näitä valoja ja nyt se voi sanoa, että mun lisävalo projekti on valaamis. Ja näillä tästä on hyvä jatkaa ja seuraavaan seuraavaan projektiin vaan käsiksi. Niin. Tässä oli tämä video. Ja näette tuossa edellisillä videoilla, mikä tuli tähän samaan videon pätkään. Mun esittelyä näistä uusista lisävaloista. Ja mun lisävalo projekti, mikä mä sain valmiiksi. Ja edellinen video osio oli se, että kun mä join tuossa pimiellä ja nämä kaikki oli päällä, niin siinä jos näette vähän noita semmoset lisävalot mulla on ja voi sanoa, että mä oon aika helvetin tyytyväinen, jos suoraan sanoo. Nämä on niinku se parhaat lisävalot, mitä rahalla saa. Ja nyt mä lytään kotiin ja mä oon tässä Kaustisen Pajalan pihalla, missä mä asun tuossa toisessa kerroksessa. Ja ajattelin vielä tämmöisen osion tehdä. Niin tässä on nämä lisävalot, niin kuin huomaatte, ja tästä on hyvä jatkaa. Ja nyt mä yritän ainakin, että ei menisi niin pitkää aikaväliä seuraavan videon kuin nyt ollut. Ja anteeksi kauheasti kaikki seuraajat, että on mennyt näin pitkään. Ja nyt mä ajattelin tämmöisen spesiaalin tehdä. Ja jos viisitte kaverille vinkata, että laittaa seurantaan tämän mun tämän sanahukas kanavan, niin laita tämän mun YouTube-kanavan, niin jos viisitte vinkata että kaverille ja muille tutuille ja vaikka perheenjäsenille, kello on YouTube-kanava kanssa, niin laittaa tosiaankin tämä mun kanava seurantaa. Ja mun tavoite on tässä YouTubettamisessa, että tämän vuoden loppuisi 100 seuraajaa. Niin mä tarvisin oikeasti apua siihen. Niin. Jos viisit ja kaikki nämä valot, asiasta kolmanteen, kaikki nämä valot, mitä mä oon hommannut, on Valostoreilta. Ja jos tarvitte infoa tai apua tai ihan mitä vaan, mikä liittyy valoihin, lisävalo, taskulamppu, ihan mikä vaan, niin Valostoreilta löytyy apu pulmaanko pullumaan. Niin ja se on Pohjoismaiden suurin verkkokauppa lisävalojen suhteen. Eli suosittelen käymään ja tutustumaan tuotteisiin ja valikoimaan. Sieltä löytyy jokaisen jotain. Ja tästä on hyvä jatkaa. Ja hyvää yötä, hyvää huomenta, hyvää iltaa, hyvää päivää, milloin sä ikinä katsotkin tätä videota. Niin nähdään seuraavalla videolla ja kiitos kun katsoit. Se on moro.